alkulämmittelyä. Laukussa leipä ja kannelimansikkaa. Jos mua liukkaset. Jos mua ei huvita juhlia jotain Kriston tuhaa ja prinsessaa, niin ei kai sitä nyt tarvii kaunaa loppuikänsä kantaa. Niin uuden ystävän saa. Jota sä et oikeastaan edes tunne. Saavunpa keskelle. Poliiseja ja sheriffejä. Laukussa leipä ja rahkapullia. Saman katon alla kuitenkin asutaan. Kun sanon tapasun! Hän sanoo. Enhän mä nyt tosissani. Kun sanon. Anteeksi, että mä oon myöhässä. Hän sanoo. Nää on ihan hyviä säilykkeitä. Matkustan ympäri. Eduskunta. Laukussa. Osin komeita lihaksi. Vaan, jos mua hiukkasen onnistaa. Ja vielä pesäpalmukiisseliä. Niin uuden ystävän saan. Ja sä lähdet. Saavunpa keskelle. Juoppoja ja narkkareita. Laukussa leipä ja kaakeleita. Vaan yksin ei tarvitse. Hypätä sillalta alas. Nyt uuden ystävän saa. Ja mikähän se syy mahtaa olla? Kun sanon pakkaa tavaras heti! Hän sanoo. On se sitten meikäläisen etsittävä itselleen uusi kämppä. Kun sanon ole hyvä ja poistu. Hän sanoo. Toihan kuulostaa hienolta. Matkusta tuolla ulkona. Laukussa leipä ja kullan korurasia. Vaan jos mua hiukkasen onnistaa niin jälkiruoksi isoäidin mamukiisseliä. Saavunpa keskelle takalukkoa. Laukussa huumeita. Helvetin sen lempikeksejä. Vaan yksin ei tarvitse laittamaan törkoja pervojen takalistoon. Kuussa koko rahalla. Kunhan sä kerrot mulle, miksi sä lähdit sieltä Sepon vaalitilaisuudesta just sopivaa aikaa. Takahuoneeseen. Tukkukuorma. Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, homo, raki, pervo, mozzarella, kiisseliä. Meni jo. Luokseen asumaan, niin minkäs teet? Mut sanon. Miten sä voit kuvitella, että Maarit Salin on vanha juoppo? Hän sanoo. Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Mut sanon. Mä rakastan sua. Hän sanoo. Mitäs toi tarkoitti? Matkustan ympäri. Työpaikka tapettei. Laukussa. Hämmälin pitkä kynsi. Vaan jos mua tappo melkein. Niin uuden ystävän saa. Vankilaa. Saavunpa keskelle. Hirviöitä. Laukussa. Jalka hierontaa. Joku roti sentä. Yksin ei tarvitse ollakaan nyt. Hei tyttö! Hei! Hei! Anteeks! Anteeks rouva. Anteeks! Ehkä me ollaan. Homoja. Epäilemättä. Niinpä tietysti. Kun sanon. Nythän mä muistan. Hän sanoo. Nyt ulos täältä! Kun sanon. Pannaanko rahaa poikimaan? Hän sanoo. Pidäs mielessä, jos kuka sun esimiehes täällä oikein on. Matkustan ympäri maailmaa. Sopii yrittää. Laukussa. Sitkeyttä vaan. Jos mua hiukkasen onnistaa, niin terapiasta uuden ystävän saan. Siskon makkaroilla höystettynä. Saavunpa keskelle. Keskiviikkona. Laukussa leipä ja piimää. Piimää. Vaan yksin ei tarvitse ollakaan. Ei sun tarvitsis. Eihän sun tarvitse. Ei. Ei kiitos. Ei kun hitto. Ei kun Danielta. Ei, missään tapauksessa. Nyt uuden ystävän saan. Saanko esitellä? Siinä se sätki niinku joku kärpänen. Kun sanon. Mistähän tää kaikki sai oikein alkunsa? Hän sanoo. Mietipä sitä. Kun sanon. Kuka teki mitä ja kenen kanssa? Hän sanoo. Ai jaaha. Itse herra Kristo Päivinen. Lyhdyssä. Lievästi sanottuna. Haluan muuttua, mutta haluaisin vaan jutella isäs kurmeen juustosta. Ja hei, Ismo, lopeta! No hyvä on. Mä käyn sitten suihkussa.